Ciao Bella. Tänään me tehdään pizza americana. Eli ensin laitetaan vettä kulhon pohjalle. Ja kyllä hyvä pizza tulee aina siitä, että teillä on itse valmistettu pizzapohja. Ja sen voi tehdä tällaista pizzapohja-aineksesta. Täällä meillä on hiiva mukana, erittäin helppo valmistaa. Tästä samasta taikinasta mä teen sitten kesällä grillissä leipiä ja muuta vastaavaa. Tämä on tosi monikäyttöinen. Kaikki jauhot vaan tonne. Ja tämän jälkeen sitten sekoitatte. Se, mikä tekee vielä hyvää lisämakkoa, pieni määrä öljyä, eli hyvä oliiviöljyä, 3-4 ruokalusikkaa tähän taikinaan. Ja sitten vaan vaivataan tasaiseksi ja sen jälkeen päästään sitten kaulinta hommiin. Sitten alkaa pizzataikinan kaulinta ja nyt käytetään tällaista pientä vinkkiä. Laitatte pöydälle ihan vähän vettä, näin. Sitten laitatte leivinpaperin tähän veden päälle. Ihan normaalisti vaan jatketaan, eli vähän vehnäjauhoa tuohon. Ja taikina kannattaa vaivata ensin ilmakuplat pois. Eli mä otan taikinan kuulossa vähän tätä painellut ja pyöritellyt, saadaan ilmakuplat pois. Ja tämän jälkeen sitten ihan tähän leivinpaperin päälle. No ja nyt huomaatte, miten hyvin tää on kaulita tässä näin, koska tää taikina pysyy nätisti ja leivinpaperi paikallaan, niin saadaan tämmönen kätevä levy aikaiseksi. Tämä taikinahan on kohonnut noin 5 minuuttia ennen tätä kaulitsemista ja sen jälkeen sitä on hyvin helppo lähteä sitten työstämään. Nyt päästään seuraavaksi sitten tähän täyttämiseen ja täällä on mukana nyt tämä tomaattikastike, missä on valmiit maut mukana. Näitä voi käyttää, tai ihan perinteistä tomaattikastiketta, mutta tämmöinen valmis mausteseos, niin se on hyvä, koska sitä tomaattin kanssa on kypsennetty näitä yrttejä, niin täällä on hyvin semmoisia pehmeitä makuja. Noin. Sitten laitetaan kinkkusuikaleita. Sitten vähän ananasta. Sitten sinihomejuustoa. Sitten lisätään pinnalle vielä kokonaisia oliiveja. Ja nyt mä laitan tämän pizzamausteen tänne juuston alle. Eli silloin se juusto suojaa tuota pizzamaustetta, se, että ei pala. Toinen vaihtoehto on sitten se, että kun valmis pizza tulee uunista, niin sen juuston pinnalle ripotellaan vähän tuota pizzamaustetta. Silloin se pysyy pehmeänä ja hyvänä. Se on lehtiyrttiä tämä pizzamauste, niin se vaatii vähän suojaa. Tai sitten niin, että lisätään ihan loppuvaiheessa. Noin, nyt pizza on valmiiksi täytetty. Siirretään se tuohon pellin päälle ja sen jälkeen uunissa 225 astetta ja 15 minuuttia. Noin, saatiin pizza valmiiksi ja hyvä Coca-Cola vähän juomaksi. Huomenna jatketaan sitten tälle leivonnaisten parissa, mutta hypätään suolaisesta makeaan ja takaisin sieltä Jenkeistä tänne Suomeen, eli tehdään mokkapaloja. Nähdään silloin, moi moi! To be continued.